Historian tarinat. Miten holokausti rakennettiin askel askeleelta 1933–1945. Kun aiheena on holokausti, moni kuulija tietää ehkä vain muutaman avainsanan. Hitler, keskitysleirit, toinen maailmansota, Auschwitz. Se on täysin ymmärrettävää, koska aihe on valtava ja raskas. Juuri siksi tämä jakso etenee hitaasti, kronologisesti ja selittävästi. En oleta, että kuulija tuntee valmiiksi käsitteitä, paikkoja tai tapahtumia. Tavoite on, että jokainen vaihe avataan niin, että kokonaisuus tulee ymmärrettäväksi myös ensimmäistä kertaa kuuntelevalle. Holokaustilla tarkoitetaan Natsi-Saksan ja sen liittolaisten toteuttamaa juutalaisten järjestelmällistä joukkotuhoa toisen maailmansodan aikana. Arvioiden mukaan noin 6 miljoonaa juutalaista murhattiin. Samalla natsivallan vaino kohdistui myös moniin muihin ryhmiin, kuten romaneihin, vammaisiin, poliittisiin vastustajiin, homoseksuaaleihin ja neuvostosotavankeihin. Holokaustin ydin oli kuitenkin nimenomaan eurooppalaisten juutalaisten järjestelmällinen tuhoaminen. Tämä ei alkanut yhdessä yössä. Se on ehkä tärkein asia koko jaksossa. Holokausti rakentui vaiheittain. Ensin ideologia, sitten lainsäädäntö, sitten erottelu, sitten väkivalta, sitten teollinen tappokoneisto. Kun ymmärrämme tämän ketjun, ymmärrämme myös, miksi historia ei ole vain menneisyyttä. Se on varoitus siitä, miten yhteiskunta voi muuttua, jos ihmisryhmästä tehdään vähitellen vähemmän kuin ihminen. Natsien juutalaisviha ei syntynyt tyhjästä, mutta natsit tekivät siitä poikkeuksellisen järjestelmällisen poliittisen ohjelman. Euroopassa oli ollut vuosisatoja uskonnollista juutalaisvastaisuutta, ja 1800–1900-luvuilla sen rinnalle nousi niin sanottu rotuantisemitismi, jossa juutalaisia ei nähty enää vain uskonnollisena ryhmänä, vaan rotuna, jota pidettiin pysyvänä uhkana. Natsit yhdistivät nämä vanhat ennakkoluulot moderniin propagandaan ja esittivät juutalaiset yhtä aikaa sekä kapitalismin että kommunismin taustavoimana, vaikka väitteet olivat sisäisesti ristiriitaisia ja valheellisia. Hitlerin ajattelussa maailma nähtiin armottomana rotujen välisenä taisteluna. Tässä maailmankuvassa puhtaan kansanyhteisön rakentaminen vaati hänen mielestään juutalaisten poistamista yhteiskunnasta ja myöhemmin koko Euroopasta. Juutalaisista tehtiin selitys Saksan tappioille, talouskriiseille ja yhteiskunnalliselle epävarmuudelle, koska yhden viholliskuvan ympärille koottu politiikka auttoi natsijohtoa vahvistamaan valtaa. Siksi holokausti ei ollut heille sodan sivutuote, vaan ideologinen ydinprojekti, joka eteni sitä mukaan, kun valtiokoneisto, miehityshallinto ja sota antoivat siihen uusia välineitä. 1933. Vallanvaihto ja antisemitistisen politiikan institutionaalinen alku. Aloitetaan perusasiasta. Saksa oli ensimmäisen maailmansodan jälkeen tasavalta, jota kutsutaan Weimarin tasavallaksi. 1920-luvun lopulla ja 1930-luvun alussa maa kärsi vakavista talousongelmista, työttömyydestä, poliittisesta väkivallasta ja epäluottamuksesta demokratiaan. Tässä ilmapiirissä Adolf Hitlerin johtama kansallissosialistinen puolue, eli natsipuolue, kasvatti kannatustaan lupaamalla järjestystä, kansallista nousua ja syyllisten nimeämistä. Hitler nimitettiin Saksan valtakunnan kansleriksi 30. tammikuuta 1933. Kansleri oli käytännössä hallituksen johtaja. Tärkeää on ymmärtää, että Hitler ei tullut valtaan aluksi sotilaallisella vallankaappauksella, vaan poliittisen järjestelmän sisällä. Tämä teki kehityksestä monelle saksalaiselle alussa vähemmän dramaattisen näköistä kuin se todellisuudessa oli. Helmikuussa 1933 tapahtui Reichstagin palo. Reichstag oli Saksan parlamenttitalo Berliinissä. Kun se syttyi tuleen, natsit käyttivät tapahtumaa tekosyynä väittää, että maa oli vallankumouksen uhkaama. Tämän seurauksena annettiin niin sanottu Reichstagin palon poikkeusasetus. Käytännössä se tarkoitti, että monia perusoikeuksia, kuten sananvapautta, kokoontumisvapautta ja kotirauhan suojaa, voitiin rajoittaa.
Ihmisiä voitiin pidättää ilman normaaleja oikeudellisia takeita. Kun perusoikeudet puretaan, valtio saa työkalut vainota poliittisia vastustajia ja vähemmistöjä. Se, mikä paperilla voi näyttää väliaikaiselta turvallisuustoimelta, voi käytännössä avata oven pysyvälle autoritaariselle vallalle. Maaliskuussa 1933 hyväksyttiin valtalaki, jonka avulla Hitlerin hallitus pystyi säätämään lakeja ilman parlamentin normaalia hyväksyntää. Tämä keskitti vallan tehokkaasti natsijohdolle. Samalla alkoi niin kutsuttu Gleichschaltung, eli yhteiskunnan yhdenmukaistaminen. Puolueet, järjestöt, media, kulttuurielämä ja hallinto pyrittiin alistamaan natsien linjaan. Tässä vaiheessa juutalaisvastaisuus alkoi siirtyä puheesta viranomaiskäytännöiksi. Huhtikuussa 1933 järjestettiin juutalaisten liikkeiden boikotti, ja samana keväänä tuli lakeja, jotka rajoittivat juutalaisten pääsyä valtion virkoihin. Se oli alkuvaihe, jossa juutalaisilta ryhdyttiin poistamaan oikeuksia asteittain. Natsien propagandassa hyödynnettiin myös ensimmäisen maailmansodan jälkeistä nöyryytystä, erityisesti Versailles rauhansopimusta, jota Saksassa pidettiin raskaana ja epäoikeudenmukaisena. Sen sijaan, että sopimuksen seurauksia olisi käsitelty talous- ja ulkopoliittisina kysymyksinä, natsit personoivat ne viholliskuvaksi. Juutalaisista tehtiin sisäinen syyllinen, jolloin monimutkainen historiallinen kehitys voitiin selittää yksinkertaisella, mutta valheellisella tarinalla. Tämä oli poliittisesti tehokasta, koska se tarjosi turhautuneille ihmisille kohteen, johon pelko ja viha voitiin suunnata. Hitler kirjoitti jo 1920-luvulla julkaistussa Mein Kampf-teoksessaan juutalaisvastaisista tavoitteistaan, joten myöhempi politiikka ei ollut improvisoitua. Kun hän pääsi valtaan, ideologiset päämäärät voitiin muuttaa virallisiksi toimenpiteiksi. Tämä jatkumo aatteesta hallintoon on olennainen, koska se osoittaa, että holokaustin juuret olivat julkilausutussa ohjelmassa jo ennen vuotta 1933. 1933–1935. Oikeuksien asteittainen purkaminen ja sosiaalinen erottelu. Kun vainoa rakennetaan, yksi tehokkaimmista tavoista on tehdä se osissa. Yksi laki kerrallaan, yksi asetus kerrallaan, yksi kategoria kerrallaan. Näin suuri muutos voidaan naamioida hallinnollisiksi päätöksiksi. Vuosina 1933–1935 juutalaisten mahdollisuuksia opiskella, työskennellä ja osallistua yhteiskuntaan kavennettiin monilla eri tavoilla. Osa rajoituksista oli koko valtakunnan tasolla, osa paikallisia. Moni niistä kohdistui erityisesti arvostettuihin ammatteihin, koulutukseen ja julkisiin tehtäviin. Tavoite oli tehdä juutalaisista näkyvästi ulkopuolisia. Samalla propaganda toisti väitteitä juutalaisista uhkana Saksalle. Propaganda tarkoittaa tässä valtiollista viestintää, joka ei pyri tasapuoliseen tiedonvälitykseen, vaan mielipiteiden manipulointiin. Lehdissä, julisteissa, radiossa ja koulujen materiaaleissa levitettiin rasistisia stereotypioita. Kun tätä tehdään jatkuvasti, osa ihmisistä alkaa pitää valheita normaalina taustatietona. Näin dehumanisaatio toimii. Dehumanisaatio tarkoittaa toisen ihmisryhmän kuvaamista vähemmän arvokkaana, vaarallisena tai epäinhimillisenä. Kun tämä ajatus juurtuu, väkivalta muuttuu helpommaksi oikeuttaa. Yksilön tasolla seuraukset olivat välittömiä. Ihmiset menettivät työpaikkoja, opiskelumahdollisuuksia ja sosiaalisia verkostoja. Lapset näkivät vanhempiensa aseman romahtavan. Perheet joutuivat taloudelliseen ahdinkoon. Vaikka vielä ei puhuttu joukkotuhoamisesta, elämän perusrakenne mureni. 1935. Nürnbergin lait ja juridinen rotuluokittelu. Vuonna 1935 säädetyt Nürnbergin lait ovat yksi keskeisimmistä etapeista holokaustin historiassa. Ne eivät olleet vain syrjiviä lakeja, vaan järjestelmä,
jossa valtio määritteli ihmisen aseman rodullisin perustein. Lait sisälsivät muun muassa niin sanotun Reichin kansalaisuuslain ja Saksan veren ja kunnian suojelulain. Käytännössä juutalaiset menettivät täyden kansalaisoikeuden aseman ja juutalaisten sekä ei-juutalaisten välisiä avioliittoja ja seksuaalisia suhteita kiellettiin. Nämä lait vaativat myös luokittelua. Kuka lasketaan juutalaiseksi? Määrittely tehtiin sukutaustan mukaan. Tämä toi byrokratian syvälle yksityiselämään. Syntymätodistukset, kirkonkirjat, perhetaustat ja sukulaisuudet muuttuivat valtiollisen luokittelun aineistoksi. Vainosta tuli järjestelmällisesti laillista. Kun syrjintä kirjoitetaan lakiin, se muuttuu viranomaisten velvollisuudeksi eikä poikkeukseksi. Samalla moni sivustakatsoja voi ajatella, että kaikki tapahtuu lain mukaan, vaikka lain sisältö on itsessään epäoikeudenmukainen. Tämä on yksi holokaustin historian vaikeimmista opetuksista. Laillisuus ei aina tarkoita oikeudenmukaisuutta. Laki voi myös institutionalisoida vääryyden. 1938. Kristalliyö ja väkivallan kynnys. Marraskuussa 1938 tapahtui laaja pogromi, jota kutsutaan kristalliyöksi. Nimi viittaa rikottujen ikkunoiden lasinsirpaleisiin, mutta nimi voi pehmentää tapahtuman todellista luonnetta. Kyse oli valtion sallimasta ja osin ohjaamasta laajasta juutalaisvastaisesta väkivallasta. Synagogia poltettiin, juutalaisten liikkeitä tuhottiin, koteja rikottiin, ihmisiä pahoinpideltiin ja tapettiin. Tuhansia juutalaisia pidätettiin ja vietiin keskitysleireille. Keskitysleirit tässä vaiheessa olivat jo olemassa, alun perin erityisesti poliittisten vastustajien vangitsemiseen ja terrorisoimiseen. Tämä osoitti väkivallan julkisen kynnyksen murtuneen. Vaino ei ollut enää vain syrjiviä sääntöjä ja taloudellista painostusta, vaan avointa fyysistä terroria. Tapahtuman jälkeen juutalaisiin kohdistettiin lisäksi taloudellisia rangaistuksia, myös sellaisista vahingoista, jotka oli aiheutettu heitä vastaan tehdyssä väkivallassa. Tämäkin kertoo mekanismista. Uhri voidaan määritellä myös syylliseksi. Monille juutalaisille kristalliyö oli viimeinen merkki siitä, että Saksasta pitäisi päästä pois. Mutta käytännössä pako oli vaikeaa. Viisumeita oli hankala saada, maiden maahanmuuttopolitiikat olivat tiukkoja, varat oli usein menetetty ja perheet hajallaan. Vuosina 1939–1941 sota, miehitys, getot ja vainon laajeneminen. Toinen maailmansota alkoi syyskuussa 1939, kun Saksa hyökkäsi Puolaan. Sodan myötä natsien hallintaan joutui laajoja alueita, joilla asui miljoonia juutalaisia. Tämä muutti vainon mittakaavan ratkaisevasti. Miehitettyjen alueiden hallinta loi gettoja, eli eristettyjä kaupunginosia tai alueita, joille juutalaisia pakotettiin asumaan. Tunnettuja gettoja olivat esimerkiksi Varsovan getto ja Łódźin getto. Getot eristyvät ihmiset, helpottivat valvontaa ja loivat olosuhteet, joissa nälkä, sairaudet ja ylitäyttö aiheuttivat suurta kuolleisuutta. Getot eivät olleet väliaikainen järjestysratkaisu, vaan osa vainon infrastruktuuria. Samalla juutalaisilta riistettiin omaisuutta, liikkumisvapautta ja toimeentuloa. Arki supistui selviytymistaisteluksi. Silti getoissa ylläpidettiin kouluja, kulttuuria ja keskinäistä auttamista, kun se oli mahdollista. Gettojen koulut, kulttuuri ja keskinäinen auttaminen osoittavat, että ihmiset eivät olleet passiivisia uhreja, vaan yrittivät säilyttää ihmisyytensä epäinhimillisissä oloissa. Gettojen hallintaa ylläpidettiin määräyksillä, kulkuluvilla, työpakolla ja rangaistuksilla. Monissa getoissa perustettiin juutalaisneuvostoja, jotka joutuivat toimimaan mahdottomassa tilanteessa. Ne yrittivät ylläpitää arkea ja jakaa niukkoja resursseja samalla,
kun miehityshallinto käytti niitä käskyjen toimeenpanoon. Tämä rakenteellinen pakko teki eettisistä valinnoista äärimmäisen vaikeita ja on yksi syy siihen, miksi gettohistoriaa käsitellään tutkimuksessa hyvin tarkasti. Varsovan getossa väestötiheys nousi niin suureksi, että kokonaiset perheet asuivat yhden huoneen tiloissa. Nälkä ei ollut sivuilmiö, vaan seuraus tietoisesta ruokapolitiikasta, jossa annokset pidettiin eloonjäämisen kannalta alimittaisina. Kun nälkä, taudit ja jatkuva epävarmuus yhdistyivät, kuolleisuus nousi jo ennen massakuljetusten huippuvaihetta. Kesäkuussa 1941 Saksa aloitti hyökkäyksen Neuvostoliittoon, operaation nimeltä Barbarossa. Tämä laajensi sodan itään valtaville alueille ja toi mukanaan uuden vaiheen juutalaisten joukkomurhassa. Saksan armeijan perässä kulki erityisiä tappoyksiköitä, Einsatzgruppen-ryhmiä. Niiden tehtävänä oli murhata juutalaisia, kommunistijohtajia ja muita natsien määrittelemiä vihollisia. Käytännössä tämä tarkoitti joukkoampumisia kaupunkien reunoilla, metsissä ja rotkoissa. Yksi tunnetuimmista joukkomurhapaikoista on Babi Yar Kiovassa, jossa syyskuussa 1941 murhattiin lyhyessä ajassa kymmeniä tuhansia juutalaisia. Se on esimerkki siitä, miten nopeasti ja massiivisesti väkivalta saattoi toteutua. Se osoittaa holokaustin olleen myös luotien holokausti, ei vain leirien historiaa. Ennen kaasukammioiden laajaa käyttöä valtavia määriä ihmisiä murhattiin ampumalla. Tässä vaiheessa näkyy myös laajempi vastuukysymys. Murhat eivät olleet yhden pienen ryhmän tekoja, vaan niihin liittyi monia toimijoita, kuten turvallisuuselimiä, miehityshallintoa, logistiikkaa ja paikallisia yhteistyön muotoja eri tasoilla. 1942. Wannseen konferenssi ja hallinnollinen koordinointi. Tammikuussa 1942 järjestettiin Wannseen konferenssi Berliinin lähellä. Konferenssiin osallistui natsihallinnon eri ministeriöiden ja turvallisuuselinten edustajia. Kokouksen tarkoitus oli koordinoida lopullisen ratkaisun toimeenpanoa hallinnollisesti. On tärkeää selittää tämä tarkasti. Juutalaisten vaino ja massamurha olivat jo käynnissä ennen Wannseeta. Konferenssi ei aloittanut väkivaltaa, vaan teki siitä entistä koordinoidumpaa valtion eri osien välillä. Se näyttää, miten joukkotuho voi olla myös byrokraattinen prosessi. Kokousmuistiot, virastojen vastuunjako, kuljetussuunnittelu ja juridiset luokittelut ovat kaikki osa samaa rikosta. Wannseen jälkeen kuljetusten ja leirijärjestelmän koordinointi tehostui. Ihmisiä siirrettiin eri puolilta Eurooppaa kohti tappokeskuksia. Rautatiejärjestelmä, rekisterit ja hallinto toimivat osana tappokoneistoa. Vuodet 1942–1944. Tuhoamisleirien järjestelmä ja teollinen murha. Vuosina 1942–1944 holokaustin tappokoneisto saavutti laajimman mittansa. Tuhoamisleirejä olivat muun muassa Belzec, Sobibór, Treblinka, Chełmno, Majdanek ja Auschwitz-Birkenau. Mikä ero on keskitysleirillä ja tuhoamisleirillä? Keskitysleiri oli vangitsemisen, pakkotyön ja terrorin paikka. Tuhoamisleiri taas oli rakennettu ensisijaisesti massamurhaa varten. Käytännössä raja ei aina ollut täysin selvä kaikissa paikoissa, mutta tämä ero auttaa ymmärtämään järjestelmän tarkoitusta. Kuljetukset tapahtuivat usein tavaravaunuissa, ahtaissa ja epäinhimillisissä oloissa. Saapumisen jälkeen tehtiin valintoja. Osa ihmisistä ohjattiin suoraan murhattavaksi, osa pakkotyöhön. Pakkotyössä olot olivat äärimmäiset ja kuolleisuus korkea. Auschwitz-Birkenau on tunnetuin symboli, mutta holokaustin historia ei rajoitu yhteen paikkaan. Murhajärjestelmä ulottui laajalle alueelle ja toimi useiden leirien, virastojen ja kuljetusverkostojen kautta.
Tässä kohdassa on tärkeää pitää kerronta kunnioittavana. Tarkoitus ei ole järkyttää yksityiskohtien vuoksi, vaan auttaa ymmärtämään mekanismi. Mekanismi oli tämä. Ihmiset muutettiin luokiksi, luokat kuljetuksiksi, kuljetukset käsiteltäviksi yksiköiksi. Ja tällä kielellä pyrittiin peittämään se, että kyse oli ihmisten järjestelmällisestä tappamisesta. Vuoden 1942 jälkeen osa leireistä toimi niin sanotun Aktion Reinhardin puitteissa, joka kohdistui erityisesti Puolan juutalaisväestön murhaamiseen. Aktion Reinhardin leireissä tappaminen oli usein päätoiminto, kun taas osassa muita leirejä tappaminen ja pakkotyö limittyivät eri tavoin. Tämä erottelu auttaa ymmärtämään, miksi leirien toimintalogiikka vaihteli paikasta toiseen, vaikka tavoite oli sama: juutalaisväestön tuhoaminen. Leireillä tapahtunut omaisuuden kerääminen oli järjestettyä. Matkatavarat, vaatteet, arvotavarat ja jopa hiukset lajiteltiin ja toimitettiin eteenpäin. Tämä yksityiskohta on historiallisesti tärkeä, koska se paljastaa, kuinka syvälle taloudellinen hyöty oli rakennettu osaksi tappojärjestelmää. Uhrien ihmisarvo tyrittiin murtamaan myös sillä, että heidän ruumiinsa ja omaisuutensa nähtiin käyttökelpoisina resursseina. Vastarinta, pelastusyritykset ja moraaliset valinnat. Vaikka natsikoneisto oli valtava, se ei tarkoita, että uhrit tai sivulliset olisivat aina olleet passiivisia. Getoissa tapahtui aseellista ja aseetonta vastarintaa. Tunnettu esimerkki on Varsovan geton kansannousu vuonna 1943. Leireillä oli pakoyrityksiä ja kapinoita, kuten Sobiborissa ja Treblinkassa. Lisäksi eri puolilla Eurooppaa oli ihmisiä ja verkostoja, jotka piilottivat juutalaisia, väärensivät asiakirjoja tai auttoivat pakenemaan. Tämä muistuttaa, että historia ei ole vain sortajien tekoja. Se on myös uhreiksi joutuneiden ihmisten toimijuutta ja niiden ihmisten valintoja, jotka riskillä auttoivat. Samalla on rehellistä todeta, että auttajia oli liian vähän suhteessa vainon mittakaavaan. Tämä osuus tuo esiin myös moraalisen kysymyksen. Mitä ihmiset tekevät, kun epäoikeudenmukaisuus muuttuu näkyväksi? Osa mukautuu, osa hyötyy, osa vastustaa, osa auttaa. Nämä valinnat eivät ole vain historian kysymyksiä, vaan myös nykyhetken peili. Vuodet 1943–1944. Käänne sodassa, mutta vaino jatkuu täydellä voimalla. Vuonna 1943 sodan suunta alkoi muuttua Saksan tappioksi, mutta tämä ei tarkoittanut, että juutalaisvainot olisivat hidastuneet. Monilla alueilla tapahtui päinvastoin. Natsihallinto pyrki kiristämään otettaan, hävittämään jäljellä olevat juutalaisyhteisöt ja peittämään rikosten jälkiä. Sotilaallinen tappio ja ideologinen radikalisaatio voivat tapahtua samaan aikaan. Kun natsijohto näki, että sota voi päättyä häviöön, se ei luopunut juutalaisten tuhoamisesta, vaan jatkoi sitä resurssipaineesta huolimatta. Tämä kertoo, miten keskeinen osa ideologiaa juutalaisten hävittäminen oli. Varsovan geton kansannousu keväällä 1943 on yksi tunnetuimmista vastarinnan hetkistä. Getossa olleet juutalaiset taistelivat vähäisin asein ylivoimaista sotilaallista voimaa vastaan. Sotilaallisesti kansannousu kukistettiin, mutta historiallisesti sen merkitys on valtava. Se osoittaa, että myös äärimmäisissä olosuhteissa ihmiset vastustivat aktiivisesti. Samaan aikaan natsit purkivat monia gettoja ja siirsivät vankeja leireille. Tämä tarkoitti käytännössä sitä, että gettojen nälkä- ja tautikuolemat muuttuivat yhä useammin kuljetuksiksi suoraan tuhoamiskeskuksiin tai pakkotyöhön. Unkarin juutalaisten karkotukset vuonna 1944. Yksi holokaustin nopeimmista ja laajimmista karkotuskampanjoista tapahtui Unkarissa vuonna 1944. Kun Saksa miehitti Unkarin maaliskuussa 1944, juutalaisväestöä alettiin keskittää, rekisteröidä ja kuljettaa lyhyessä ajassa.
Kevään ja kesän 1944 aikana satoja tuhansia juutalaisia karkotettiin valtaosa Auschwitz-Birkenaun alueelle. Prosessin nopeus on historiallisen ymmärryksen kannalta keskeinen. Kuukausien aikana toteutettiin operaatio, jonka mittakaava oli valtava ja jonka seuraukset olivat tuhoisat. Tämä vaihe rikkoo yleisen väärinkäsityksen, että holokaustin päävaihe olisi päättynyt jo varhain sodan aikana. Todellisuudessa massamurha jatkui intensiivisesti vielä vuonna 1944, jolloin sota oli jo kääntymässä Saksaa vastaan. Vuodet 1944–1945. Leirien vapautukset ja todisteiden kohtaaminen. Kun liittoutuneet etenivät vuosina 1944–1945, ne vapauttivat keskitys- ja tuhoamisleirejä. Vapauttajat kohtasivat nälkiintyneitä selviytyjiä, ruumiskasoja, varastoituja henkilökohtaisia tavaroita ja laajaa dokumenttiaineistoa. Natsit yrittivät vetäytyessään tuhota todisteita. Leirejä tyhjennettiin, asiakirjoja poltettiin, vankeja siirrettiin niin sanotuille kuolemanmarsseille. Kuolemanmarssi tarkoitti pakkosiirtoa äärimmäisissä oloissa ilman riittävää ravintoa, suojaa tai lepoa. Moni kuoli matkalla. Vapautusten myötä maailmalle tuli kiistatonta näyttöä rikoksen laajuudesta. Silminnäkijäkertomukset, valokuvat, filmit ja dokumentit loivat perustan sodan jälkeiselle oikeudelliselle ja historialliselle käsittelylle. Leirien vapautusten jälkeen liittoutuneet ja kansainväliset avustusjärjestöt joutuivat rakentamaan nopeasti hätäjärjestelmiä, koska tuhansien ihmisten ravitsemustila oli hengenvaarallinen. Lääkinnällinen hoito ei ollut yksinkertaista. Pitkään nälkiintynyt keho ei kestä äkillistä runsasta ruokintaa, ja monet infektiot olivat edenneet pitkälle. Siksi vapautusvaiheessa kuolleisuus pysyi joillakin alueilla korkeana vielä viikkoja. Samalla alkoi jäljitystyö, jossa etsittiin kadonneita perheenjäseniä, koottiin nimilistoja ja selvitettiin, ketkä olivat selvinneet eri leireiltä tai siirroista. Tämä prosessi oli hidas ja usein kivulias, koska monille varmistui kuukausien tai vuosien epätietoisuuden jälkeen, ettei lähisukulaisia ollut enää elossa. Historiallisesti tämä vaihe tekee näkyväksi sen, että holokaustin seuraukset eivät päättyneet sotilaalliseen vapautukseen, vaan jatkuivat vuosikymmeniä henkilökohtaisina ja yhteisöllisinä menetyksinä. Sodan jälkeisessä oikeudellisessa työssä keskeiseksi nousi myös asiakirjojen ja todistusaineiston säilyttäminen. Leirien rekisterit, kuljetuslistat, viranomaiskirjeenvaihto ja silminnäkijälausunnot yhdistettiin, jotta tapahtumien kulku voitiin osoittaa mahdollisimman tarkasti. Tämä dokumentaatiotyö loi perustan myöhemmälle tutkimukselle ja opetukselle, ja siksi nykyinen tietomme holokaustista perustuu yhtä aikaa sekä hallinnollisiin lähteisiin että selviytyjien todistuksiin. Selviytyjien kannalta vapautus ei kuitenkaan tarkoittanut välitöntä toipumista. Monilla ei ollut kotia, perhettä tai yhteisöä, johon palata. Trauma, sairaudet ja menetykset seurasivat koko loppuelämän. Kuljetusjärjestelmä käytännössä. Miten ihmiset vietiin kuolemaan? Kuljetukset eivät olleet sivujuonne, vaan holokaustin ydininfrastruktuuri. Ihmisiä kuljetettiin junilla miehitetyistä kaupungeista kokoamispisteisiin ja sieltä edelleen leireille. Tavaravaunut olivat ylikuormitettuja ilman riittävää vettä, ruokaa tai sanitaatiota. Moni kuoli jo matkalla. Elossa saapuneet olivat usein uupuneita, kuivuneita ja shokissa. Tämä osoittaa, että väkivalta ei alkanut vasta leirin portilla. Kuljetus itsessään oli tappava prosessi. Kuljetuksiin liittyy laaja byrokratia. Aikataulut, vaunukiintiöt, rekisterit, vartiointi, hallinnollinen koordinointi eri virastojen välillä. Historiallisesti tämä osoittaa, miten moderni infrastruktuuri voidaan valjastaa massarikoksen välineeksi. Saapuminen leirille. Valinnat, pakkotyö ja murha. Leireille saapumisen jälkeen tehtiin usein niin sanottu valinta.
Käytännössä vartijat ja lääkintähenkilöstö arvioivat nopeasti, ketkä määrättiin välittömään tappamiseen ja ketkä pakkotyöhön. Valinnat eivät perustuneet oikeuteen tai yksilölliseen harkintaan, vaan tappokoneiston tarpeisiin. Pakkotyöhön valitut eivät olleet turvassa. Työolot, nälkä, sairaudet, väkivalta ja hygienian puute johtivat korkeaan kuolleisuuteen. Murhaaminen ei siis rajoittunut yhteen menetelmään. Se oli yhdistelmä suoraa tappamista, systemaattista nälkiinnyttämistä, ylityötä ja väkivaltaa. Leirijärjestelmässä ihmisiltä riisuttiin nimi, omaisuus ja usein myös hiukset sekä henkilökohtaiset tavarat. Tällä oli käytännöllinen, mutta myös symbolinen vaikutus. Yksilöllisyys pyrittiin murtamaan. Lasten, vanhusten ja sairaiden kohtalo. Lapset, vanhukset ja vakavasti sairaat olivat erityisen haavoittuvia valintaprosesseissa. Leireillä heidän mahdollisuutensa selvitä olivat usein äärimmäisen heikot. Tässä kohdin on tärkeää puhua selkeästi, mutta kunnioittavasti. Järjestelmä ei kohdellut ihmisiä ihmisinä, vaan hyödyn ja ideologian mittareina. Monet lapset menettivät vanhempansa jo kuljetuksissa tai heti saapumisen jälkeen. Osa jäi yksin, osa yritti selvitä vanhempien sisarusten tai muiden vankien avulla. Selviytyjien muistot kertovat, että pienetkin inhimillisyyden teot, jaettu leipäpala, varoitus, suojelu, saattoivat olla elämän ja kuoleman kysymyksiä. Holokausti oli myös laajaa taloudellista ryöstöä. Juutalaisilta takavarikoitiin asuntoja, yrityksiä, pankkivaroja, koruja, taidetta, vaatteita ja arjen esineitä. Ryöstö alkoi jo varhaisessa syrjintävaiheessa ja jatkui leirijärjestelmässä. Ideologinen väkivalta ja materiaalinen hyöty kietoutuivat yhteen. Osa tekijöistä osallistui järjestelmään paitsi ideologisista syistä, myös siksi, että hyötyi siitä taloudellisesti. Sodan jälkeen omaisuuden palauttaminen oli usein vaikeaa tai mahdotonta. Monilla selviytyjillä ei ollut asiakirjoja, perilliset oli murhattu ja kotipaikkojen yhteiskunnallinen tilanne oli muuttunut. Näin ryöstön seuraukset jatkuivat pitkälle sodan jälkeen. Natsien yritykset peittää jälkensä. Kun rintamat siirtyivät ja tappio alkoi näyttää todennäköiseltä, natsit yrittivät hävittää todisteita. Leirien rakenteita purettiin, joukkohautoja avattiin ja ruumiita poltettiin, asiakirjoja tuhottiin. Tämä kertoo tekijöiden tietoisuudesta. Järjestelmän johto tiesi tehneensä rikoksia, jotka pyrittiin peittämään tulevalta vastuulta. Samalla todisteiden täydellinen hävittäminen ei onnistunut. Suuri määrä dokumentteja, rakenteita, esineitä ja todistuksia jäi jäljelle. Sodan loppuvaiheessa vankeja siirrettiin leireiltä pois lähestyvien liittoutuneiden tieltä. Näitä pakkosiirtoja kutsutaan kuolemanmarsseiksi. Niissä vangit pakotettiin pitkille matkoille talviolosuhteissa, usein ilman riittävää ruokaa, vaatetusta tai lääkintää. Kuolemanmarssit olivat monille viimeinen tappava vaihe. Heikentyneet ihmiset kaatuivat, sairastuivat tai ammuttiin. Tämä vaihe on olennainen, koska se osoittaa, ettei väkivalta päättynyt leirien sisälle, vaan jatkui liikkeessä, maanteillä ja kylien läpi. Leirien vapautukset paikkakunnittain. Vapautukset tapahtuivat eri aikaan eri paikoissa. Esimerkiksi Majdanek vapautettiin jo kesällä 1944, Auschwitz tammikuussa 1945, Buchenwald huhtikuussa 1945 ja Bergen-Belsen samana keväänä. Tämä aikajänne on tärkeä, koska se auttaa ymmärtämään, ettei ollut yhtä vapautuspäivää, vaan pitkä sarja tapahtumia. Samalla se selittää, miksi uutiset ja kuvat levisivät maailmalle vähitellen, eivät yhdessä hetkessä. Vapautus toi mahdollisuuden selviytymiseen, mutta myös valtavan humanitaarisen kriisin. Nälkiintyneet vangit tarvitsivat välitöntä hoitoa, suojan ja ravinnon. Osa kuoli vielä vapautuksen jälkeenkin heikon kunnon vuoksi. Sodan jälkeen.
Oikeudellinen vastuu ja Nürnbergin merkitys. Sodan jälkeen järjestetyt Nürnbergin oikeudenkäynnit olivat ennennäkemätön yritys käsitellä valtiollisen tason massarikoksia kansainvälisessä oikeudessa. Syytteitä nostettiin muun muassa rikoksista ihmisyyttä vastaan. Nürnberg loi periaatteen, että valtion johto ja viranomaiset eivät voi vedota pelkästään käskyihin tai asemaansa välttääkseen vastuuta. Se vaikutti myöhempään kansainväliseen oikeuteen, ihmisoikeusajatteluun ja siihen, miten joukkorikoksia alettiin juridisesti määritellä. On kuitenkin tärkeää sanoa, että oikeudenkäynnit eivät voineet kattaa kaikkia tekijöitä, eikä mikään tuomio voinut korjata menetettyjä elämiä. Silti ne loivat perustan vastuulle ja dokumentoinnille. Oikeudenkäynnit Nürnbergin jälkeen. Nürnbergin pääoikeudenkäynnit tunnetaan parhaiten, mutta niiden lisäksi käytiin lukuisia myöhempiä oikeusprosesseja eri maissa. Myöhemmin esimerkiksi Adolf Eichmannin oikeudenkäynti Jerusalemissa vuonna 1961 toi julkisuuteen laajasti selviytyjien todistuksia ja vahvisti kansainvälistä tietoisuutta holokaustin rakenteesta. Vastuu ei päättynyt yhteen oikeudenkäyntiin. Holokaustin käsittely jatkui oikeudessa, tutkimuksessa ja julkisessa keskustelussa vuosikymmeniä. Muistopaikat, arkistot ja tutkimus. Sodan jälkeisinä vuosikymmeninä muistotyö institutionalisoitui. Muistopaikkoja perustettiin entisille leirialueille, arkistoja avattiin tutkijoille ja koulutukseen tuotettiin yhä tarkempaa materiaalia. Tämä kehitys oli hidasta ja paikoin kiistanalaista, mutta pitkällä aikavälillä ratkaisevaa. Ilman järjestelmällistä dokumentointia osa rikoksista olisi jäänyt hämärään. Historian tutkimus yhdistää viranomaisaineistoja, paikallisia dokumentteja, kirjeenvaihtoa, valokuvia, karttoja ja suullisia todistuksia. Näin rakennetaan mahdollisimman tarkka kuva siitä, mitä tapahtui, missä, milloin ja kenen toimesta. Päätös. Holokaustin historia on yksityiskohtainen tapahtumaketju, jossa ideologia, lainsäädäntö, hallinto, logistiikka ja väkivalta kietoutuivat yhteen. Siksi sen ymmärtäminen vaatii tarkkaa kronologiaa. Vain silloin nähdään, miten varhaiset päätökset johtivat myöhempiin katastrofeihin. Kun taustat, käsitteet, vaiheet ja seuraukset avataan selkeästi, kuulija saa kokonaisuuden, jossa jokainen osa liittyy toiseen. Tämän jakson tarkoitus on rakentaa juuri tämä ymmärrys, askel askeleelta, ilman sensaatiohakua, historiallisesti tarkasti ja uhreja kunnioittaen. Kiitos, että kuuntelit tämän jakson Historian tarinat podcastia. Jos pidit jaksosta, niin muista jättää tykkäys, arvostella ohjelma ja seurata kanavaa. Näin et jää paitsi tulevista jaksoista. Palataan seuraavalla kerralla.